Mä oon suhteellisen levoton sielu. Asuminen yhdessä paikassa pari kuukautta pidempään, varsinkin nyt tälleen aikuisiällä, on alkanut tuntumaan vaikeammalta ja vaikeammalta asialta. Joten mä oon oppinut elämään tämän mun levottomuuden kanssa, ja itse asiassa mun ensimmäinen ratkaisu tähän oli se, että mä asuin teltassa yli vuoden ajan. Mutta kaikki ne hyvin puolinen, mitä telttailuun kuuluu, niin ei sitä vaan oikein ikinä muodostunut semmoista arkea ja rytmiä, mitä mä ehkä pohjimmiltaan kaipaan. Mutta nyt ensimmäistä kertaa ikinä musta tuntuu, että mä oon löytänyt oikeasti paikan, mitä mä voin kutsua kodiksi. Ja se on siirrettävä mökkivaunu Lapelandilta. Malli ja minisviittivaunu. Kuulostaa aika fansilta sanoa, että mä asun sviitissä. Ja mä aion tänään esitellä sen teille. Mä kävin Lapelandin tehtaalla ja pääsin näkemään Suomen suurimman mökkivaunutehtaan. Ja pakko sanoa, että on todella hienoa nähdä, kuinka paljon joka ikistä työstämisvaihetta oli virtaviivaistettu. Ja oikeesti niin mietitty, että miten tää vaihe voidaan niin tehdä nopeasti, turvallisesti ja tietenkin niin laadukkaasti. Mä oon itse ollut autovaraosaliikkeessä töissä ja mä oon nähnyt, kuinka tavallaan semmonen hallittu kaos kanssa toimii. Mutta tämmöisessä määrässä, mitä Lapelan tekee, niin todellakaan tämmönen hallittukaan kaos ei ole enää edes vaihtoehto. Kaikki työkalut oli väreillä merkitty, että ne löytää aina oikealle paikalle, eikä ne poistu sitten toiselle alueelle tai mene sekaisin. Kaikille työvaiheille oli omat pisteet, missä asiat toimi niinku liukuhihnalla. Vähentään turhaa joutoaikaa, mahdollistaan myös sen, että joka ikinen työntekijä pääsi niinku oikeasti hyödyntämään niiden osaamisalansa parhaiten. Okei, Kela, siis että Lapelan valmistaa yli 200 vaunua vuodessa. Koska Lapelan on nähnyt näin paljon vaivaa tähän tuotannon virtaviivaistamiseen, niin ne on samalla luonut pohjan melkeinpä loputtoman potentiaalin skaalaantumiselle. Mikä on oikeasti tosi hienoa nähdä täällä Suomessa, koska tämmöistä yrittäjyysintoa niin kuin oikeasti näkee todella harvoin. Et hirveän herkästi ollaan tämmöisiä siirtämässä nimenomaan ulkomaille, joten on oikeasti todella hienoa, että mä pääsen tekemään ihan suomalaisen yrityksen kanssa yhteistyötä. Oli kans todella jännittävä oikeasti päästä näkemään sitä mun oman mökkivaunun valmistusta. Mun mökkivaunu oli edennyt siihen pisteeseen, että pohjarunko oli valmis ja justiin lattialämmityselementtejä oli alettu kiinnittämään. Lapelandin tehdaskierroksen aikaan mun mahan pohjassa semmoinen kutkuttava jännitys vihdoin viimein alkoi raukeamaan ja se muuttui helpotukseksi. Koska nyt ensimmäistä kertaa mun visio tästä isosta muutoksesta asumiseen alkoi ottamaan niinku muotoaan ihan fyysisesti ja visuaalisestikin. Mut mitä tää Lapelandin minisviittivaunu nyt tarjoaa mulle? Eli elintilaa vähän vajaa 12 neliömetriä, sisältää takan, keittiön, vaatekomeron, ihan massiivisen editointipöydän ja tietenkin sängyn. Kaikki turha on niinku riisuttu pois, jäljelle jää siis vaan ne asiat, mitä mä tarviin arjessa. Samalla säilyttäen sen mulle ehkä sit kuitenkin tärkeimmän asian, eli mahdollisuuden vaihtaa maisemaa milloin vaan, koska tämähän on renkaiden päällä. Monille teistä tää voi näyttää vähän ehkä hullulta, tehdä tavallaan tästä pääasumismuoto. Ja mä oikeesti, mä ymmärrän sen kyllä, mutta oikeesti mä haluan vaan jakaa tän maailmalle vaihtoehtoisen tavan asua ja elää. Niin samalla pääsette vähän tutustumaan tähän Lapelandiin tarkemmin, sillä kuitenkin pääsääntöisesti en näitä ostaa mökeiksi, joten nyt sitten näiden videoiden kautta pääsee näkemään, että mihin kaikkeen Lapeland pystyy, mitä rajoitteet siinä on ja mitä sun on hyvä ottaa huomioon, kun sä harkitset Lapelandin tilasta vaikkapa omalle mökille esimerkiksi. Ja koska SuomiTubessa ei tämmöisiä videoita juurikaan oo, niin olisi oikeasti tosi kiva kuulla sun mielipiteitä, nimenomaan sun mielipiteitä, sinä, joka katsot tätä videota. Mua kiinnostaa sun ajatukset tästä mun elämäntyylistä ja myös minkälaisia videoita sua ehkä kiinnostaisi nähdä tästä mökkivaunusta, joten jätä kommentti, mä vastailen sit niihin aina. Kuten kuvasta näkyy, niin meille on Lapeland tullut tänne ja mä kutsun sut nyt tänne kylään. Mä oon laittanut takankin meille valmiiksi tonne, niin eiköhän mennä tonne sisään. Jees, peremmälle vaan. Tervetuloa tänne sisään. Kengät pois otetaan, kun tullaan toisen kotiin kuitenkin. Tästä kun saavutaan ovesta sisään, niin meillä on tässä heti edessä suoraan keittiö. Eli mulla on tässä nyt tällä hetkellä tämmönen yhden lieden induktioliesi, airfryer, leivänpahdin, vedenkeitintä ei ole nyt säädetty, koska mulla ei ole tarpeeksi tehokasta inverteriä vielä siihen. Se on tulossa ihan kohta pian. Mä tykkään juoda tosi paljon teetä, kuten täällä näkyy. Mulla on niinku periaatteessa tää koko linjasto on pelkkää teetä. Mun alkuperäinen suunnitelma oli käyttää tätä kaappia periaatteessa näiden juttujen säilyttämiseen, mutta mä nyt tossa vähän huomasin, että itse asiassa olen kuitenkin sen verran laiska, että mä tykkään pitää niitä kaikkia sitten tässä esillä. Se nyt ei näytä niin hienolta, mutta tavallaan ilmanvaihdon järjestäminen tonne alas on jokseenkin vaikeeta. Ja tässä on kuitenkin, mä tarviin kaikkea säilytystilaa. Tää kaappi, me ei nyt avata tätä, koska täällä on kaos. Tavallaan esimerkiksi lautaset ja kaikki muut semmoset, aterimet, lääkkeet, kaikki semmoset kuuluu tavallaan tänne. Ja mitä täällä lavuarin alla on, niin täällä on vesivarastot. Takana on semmonen iso kannu, joka sitten toimii
tänne, eli täältä tulee sitten vettä. Nyt mulla on kans vielä sitten varalta tommonen 10-litrainen, 5-litrainen. Ja sitten täällä mä pidän vessapaperia aika lailla, ja sit mulla on toi mun blenderi kans tossa. Ja mikrokuituliina, ja mä en todellakaan tiedä, että mikrokuituliinat on noin halpoja, mutta oli ihan vörtti ostos. Täällä on tosiaan tämmönen tuuletusventti. Tuuletusaukko. Mä ajattelin, että mun kyllä pitää laittaa tänne tuommoinen tuuletin, että se voisi vetää ton kaiken ilman, koska tällä hetkellä tavallaan se on vaan passiivisesti vaihtaa sitä ilmaa, joten mun mielestä siihen pitäisi tehdä vaihdos vielä. Ja tässä toisessa kaapissa tosiaan, niin mulla on täällä lisää tavallaan aamupalatarvikkeita, banaania ja sit tuolla on itse kuivattuja mansikoita, vadelmia, mustikoita, niin mä laitan niitä aamupuuroon tosiaan ja iso shoutoutti Antsun sinapille, nää on ihan sika hyviä, sen takia mulla on noita. Ja Marmitea tietenkin, koska sisäinen brittini tykkää. Eli sit kun me käännytään vähän, niin meillä on tästä tämmönen pitkä kaappi, melkeinpä aika lailla lattiasta kattoon. Täällä ylähyllyllä mulla on Nordifactin pyyhe ja nää lakanasetit. Kaikki vaatteet on vaan aika lailla taitettuna kasaan, eli housut, sukat, alusvaatteet, teepaidat, hupparit. Sitten mulla on ajovarusteet tuolla alhaalla sit vielä lisää. Normaalisti jääkaappi olisi tossa. Mun jääkaappi on itse asiassa täällä, huoneessa. Ja tännekin tulee itse asiassa valo. Missä se oli? Noin, sieltä tuli valo. Tää on 75-litrainen. Ja tän saa nyt sitten... yksi on pakastin, yksi on jääkaappi, kuten näkyy. Eli yksi on 14, yksi on miinus 17. Ja tää tosiaan vie... hyvin vähän energiaa. Mä en oikein välttämättä pysty pyörittämään tällen talviaikaan normaali jääkaappia, niin sen takia. Ja plus mulla oli jo tämmönen valmiiksi. Sitten hätävararuuat, eli iso shoutoutti Tactical Food Packille. Mulla on itse asiassa alennuskoodi sinne, jos haluat käyttää, niin se tukee kanavaa. Näitä on tässä 4 tossa alla, eli jokainen näistä on viikon, eli mulla on kuukauden ruuat täällä valmuuden vuoksi. Nää on freeze dried, eli ei tarvi kuin vaan vettä lisätä, ja se on sit siinä. Annas toi tää on tosiaan normaalisti ois vessa, niin sen takia täällä on toi koukku. Niin laitetaan valot pois. Kun käännymme tänne päin, niin meillä on koko mökin periaatteessa kohokohta mun mielestä, eli kamina. Olisin halunnut kyllä kaminaa, missä olisi voinut ehkä keittää ruokaa, mutta tässä nyt tulee tosiaan se, että tilan puute on se, mikä nyt periaatteessa estää sen, ettei oikein semmoista voi saada. Koska pitää olla 40 senttiä vapaata tilaa molemmin puolin, ja sitten tosiaan, jos toi putki tulisi esimerkiksi tosta takalta suoraan, niin silloin se leventäisi tätä vaunua liikaa. Tavallaan tää on nyt vähän tämmönen kompromissi, mutta kuitenkin se lämmittää ihan sairaan hyvin. Mulla on nyt täällä tämmönen puuteline, eli mulla oli tää täynnä tossa jokin aika sitten. Eli nyt mä oon mennyt periaatteessa yhden tämmön, mä oon jättänyt tän näin tyhjäksi, enkä oo täyttänyt uudestaan, koska kohta on tulossa siirto. Valo katkaisi, että molemmat on tässä heti oven pielessä, ja tää yksi katkaisija on siis tänne, ja nää on tämmöset, sä olet tässä, oh my god, mä en edes tiennyt, että tässä voi säätää näitä kirkkautta. Okei, eli tässä voi säätää kirkkauttakin näissä valoissa. Ja sitten tää toinen valo tonne ulos. Siirrytään loppumökkiin, mitä ei enää hirveästi jäljellä itse asiassa ole. Tässä on mun editointipöytä. Mulla ei tällä hetkellä itse asiassa ole tuolia. Mä oon käyttänyt semmoista taitettavaa tuolia nyt toistaiseksi, koska mä haluan ostaa semmoisen Herman Millerin toimistotuolin. Ja ne on tosi kalliita ja mulla ei tällä hetkellä ole rahaa. Mutta aika siisti setappi nytten, eli mulla on 2 ultrawide-näyttöä tässä. Mulla ei tällä hetkellä pöytäkonetta oo, niin mä oon nytten periaatteessa läppärin voimin pyörittelen näitä. Eli editointinäyttö on toi. Ja sitten täällä on esimerkiksi, jos mä etin jotain tietoa, jotain videoa varten, siihen saisi aika lailla 3 semmoista Word-dokumenttia, mutta se on jo mulle aika paljon. Ja sitten täällä on yleensä Discordi tai sähköposti tai jotain muuta semmoista. Mulla on nyt tämmönen Stream Decki, mitä mä oon ajatellut, että mä nyt pikkuhiljaa pitäisi laittaa nämä kaikki napit semmoiseksi, että mulla olisi ne mun editointi-shortcutit olisi laitettu sit siihen. Mulla on täällä 8 terän SSD, 2 terän tommonen NVMe juttu. Sitten mulla on täällä toi Sheetin Jotunheim, tää oli semmonen joku limited edition juttu. Tosi hyvä DAC-amppi. Ja sit mulla on nää, mikä nää oli, Verun, kun tämmöset hienot custom kuulokkeet, hiilikuitu, kopat ja kaikkea semmoista. Tosi siistit kuulokkeet. Ja sit mulla on tässä 8 teräinen ulkoinen kovalevy ja 5 teräinen ulkoinen kovalevy.
vielä sitten. Ja luonnollisesti pitää olla ergohiiri, kun paljon koneella istuu, niin tää on ihan oikeesti, mä en enää ikinä mene takaisin mihinkään muuhun hiireen kuin tämmöiseen ergohiireen. Ja sitten mulla on tämmönen Duckin pieni näppäimistö, tai just riittävän kokoinen mulle, MX Silent Switcheillä. Ja sit mulla on Ismo laadulta saatu tommonen 5G-modeemi. Ja sit mulla on täällä toi mun notebookki. Eli tänne mä kirjoittelen ja piirtelen aina, että jos mulla tulee jotain ideoita, mitä mä en oikein osaa hahmottaa muualle kuin paperille, niin sen takia mulla on aina se tossa valmiina. Tää pöytä, hän on 8 hengen ruokapöytä, muistaakseni. Vai oliko tää 6 hengen? Mut joka tapauksessa tää on ihan massiivinen pöytä, niin se vie tästä hirveästi tilaa. Ja mulla on tosi tosi tärkeetä, että pöytä on syvä, kun mä editoin, koska mulle oikeesti tulee pää kipeäksi, jos se näyttö on liian lähellä. Niin mä tarvin semmoset kuitenkin hyvää etäisyyttä siihen, ja tosiaan se jättää mulle aika hyvin tähän tilaa, jos mä haluan työskennellä jotain muuta, just piirellä, kirjoittaa ja kaikkea muuta, niin mä tykkään, että mulla on tilaa hyvin tässä. Sitten kun siirrytään tästä, niin meillä on sänky. Eli tää on 140 senttiä syvä sänky, eli itse asiassa aika iso näin niin kuin yhdelle henkilölle. Mä en tarvis kyllä näin isoa sänkyä. Nää lakanat, hopee lankaa sekoitettuna tänne sisään, mikä tarkoittaa sitä, että periaatteessa tää on antimikrobinen ensinnäkin. Koska se on antimikrobinen, niin sitä tarvii pestä vaan paljon harvemmin. Niin se on oikeesti tosi iso, tosi tosi iso etu niin kuin mulle, koska mullahan ei ole täällä pesukonetta. Niin sitä harvemmin mun tarvii näitä lakanoita pestä, sen parempi. Ja nää itse asiassa ihan oikeesti pysyy. Vähän sama kuin Merinovilla, shoutout Varustelekalle, kiitos sponsoroinnista. Se ei niinku oikein ime itteensä hajuja, pysyy puhtaana paljon pidempään. Nää on ollut todella, todella hyvä sijoitus, eli Nordifact. Niminen, olikohan tää tanskalainen firma muistaakseni? Sopii mulle ihan mielettömän hyvin. Ja nyt kun on kylmä ja öitä, niin sit mulla on tässä valmiiksi tämmönen viltti, koska mä tykkään pitää täällä aika viileänä. Nyt mä oon pitänyt muutamat päivät vähän lämpimämpänä, mutta normaalisti mulla olisi niinku yleensä 18 astetta, 15 astetta siinä välillä, että mä oikeesti tykkään aika viileästä. Ja sen takia mulla on myös täällä tämmönen sähköinen lämpöpeitto. Täällä on tämmönen sähkölämmitin, se ei ole nyt päällä, koska mulla ei ole riittävästi sähköä, että mä pystyisin sähköllä lämmittää tätä, mutta ehkä jossain vaiheessa tulee käyttöön. Ja mullahan tässä mökkivaunussa on koko tää lattia on sähkölämmitteinen, eli jos mä haluaisin sähköllä vähän lämmittää, se on niinku mukavuuslämmitteinen, niin se silleen sanoo. Täällä on 2000 wattin lämmitin, tässä on tämmönen ikkuna, minkä saa vedettyä noin, ja se on oikeesti aivan ihana, tiiäks, kesällä varsinkin. Ja heti kun on yli niin kuin 16 astetta, niin tää ikkuna pysyy muuten auki, ja se ei mene kiinni kuin vasta sitten, kun mennään alle. Vähän kylmemmin säille. Luontoäänet on se juttu, mikä pistää mut nukkumaan. Tyylin 100-senttinen sänky olisi varmaan mulle paljon parempi, koska 40 senttiä tästä pois, niin tavallaan tää toisi tähän aika paljon lisää tilaa, niin jos ikinä ajattelet tämmösen ostoa, niin ehdottomasti mieluummin suosittelen jonkun pienemmän sängyn ostoa. Toki, jos sä nukut jonkun toisen kanssa, niin silloin tämmönen 140 senttinen sopii tää. Ja siis, kuten näkyy, niin tässähän voisi olla ihan hyvin vielä isompikin 160-180 melkein varmaan mahtuisi tuohon. Sitten siirrytään vähän erikoisempaan puoleen tässä, ja puhutaan tuosta pommista vähän myöhemmin. Niin mulla on tässä 2 tämmöistä Seplos-nimistä akkupankkia periaatteessa. Seplos tekee tämmöisiä tyhjiä 16S Lifepo-kennoille tarkoitettuja tämmöisiä koteloita, ja nää on tosi hyviä, mulla on tulossa näistäkin itse asiassa video vähän tarkemmin, ja nää 2 tulee olemaan isossa osassa tän mökin sähköistämisessä. Mulla on tähän niinku muutamia erilaisia kennoja, joten mä haluan kokeilla niitä. Jos sua kiinnostaa nähdä tosiaan niin kuin aurinkopaneelijärjestelmistä, akkujen rakentamisesta ja muusta semmosesta videoita, niin jätä kanava tilaukseen. Sitten täällä päällä mulla on kameroita ja sitten kameran akut. Ja sitten jos mä haluan laittaa puhelin illalla, niin tuossa on muutama virtapankki. Ja sitten jos mä haluan jotain lukuvaloa, niin sitten tästä saa semmosen. Ja
Nämähän on tosi cool. Eli siis nämä on tämmöisiä ihan massiivisen kokoisia varavirtalähteitä. Ja nämä on, tulee valmiiksi tyhjiä koteloita ja sä voit itse tänne laittaa 18650 kennoa ja sitten sinne sisään. Niin mä ajattelin tehdä noistakin ehkä video, koska mä tykkään tommosista varavirtalähteistä tosi paljon, niin mä toivon, että tekin tykkäät. Ja sitten meillä on tässä vieressä vähän surullinen tapaus, eli EcoFlow Wave 2. Eli jostain syystä mulle tuli niinku viallinen malli. Tää niinku EcoFlown tuotteissa oikeesti äärimmäisen epätodennäköistä, että sulla menee mikään rikki. Mutta mulla nyt kävi vähän huono mäihä tän kanssa ja tää nyt leipos. Joten mä lähetän tän takaisin. Sen aika mitä tää toimi, niin tää oli ihan mielettömän hyvä oikeesti. Siis tää oli ihan uskomattoman hyvä. Mä tykkäsin tästä aivan sikana. Tää on jokseenkin ehkä vähän kova ääninen, mutta jos sä sijoitat sen niinku just tavallaan, mä ajattelin, että mä säilytän sitä niinku tuolla sit kesällä varsinkin, niinku enemmän kesäkäyttöön tää mulle tulisi, niin se tulisi tohon, missä on toi puuräkki, niin siellä on ilmaventtiilit molemmissa päissä, niin tää saa hengittää kunnolla ja saa maksimaalisen jäähdytystehon sit silleen. Sitten mulla on tässä vähän tämmönen surullinen sekasotku ja tää on koppimopon akku itse asiassa, eli mulla oli koppimopossa yksi viallinen kenno, joten mun piti repiä ne kaikki nyt sieltä irti ja tuoda tänne sisälle, että mä voin niinku ladata ja vähän niinku tsiikaa, että mikä näistä kennoista nyt niinku on viallinen. Koska se BMS oli jotenkin ihan sekoilemassa, joten mulla on nyt tää tässä balansoimassa niitä, niin mä sen jälkeen kun toi on valmis balansoimaan, niin sen jälkeen mä tsiikaan, että mikä ihme kenno se nyt oikein on. Ja täällä on Gettoden multihuipentuma, ja tästä itse asiassa on tulossa video, koska tällä hetkellä tää on se, miten tänne mökkiin tulee sähköä. Matto pitää olla värikäs, pitää olla tyylikäs, koska muuten on tää aika kaksivärinen tai kolmivärinen, eli mustaa, harmaat ja valkoista, niin kyllähän se nyt pieni ripaus väriä tarvii. Tämmönen nyt oli itse asiassa Lapelan. Tämähän on sen verran pieni, että mulla ei nyt ihan hirveästi tässä ole teille muuta näytettävää tällä hetkellä vielä. Muuta kuin, että periaatteessa täällä on niinku hormeja aika hyvin. Täällä saa tosi hyvän ilmanvaihdon, varsinkin kesäisin. Mut joo, jos sä tämmösen ikinä ostat, niin ehdottomasti aivan pakollinen juttu kesäisin on ilmalämpöpumppu. Ilman ilmalämpöpumppua tämmönen on niinku periaatteessa kuin pätsi melkein kesäisin. Vaikka täällä on hyvä ilmanvaihto, niin tavallaan tämmönen boksi, missä on musta katto, niin on kyllä tosi kuuma. Sen takia esimerkiksi tuo EcoFlow Wave 2 oli tosi hyvä mulle. Ja se kans toimii aurinkovoimalla ja kaikkea semmoista, niin se on mulle oikeasti tosi iso etu. Säilytystilahan, kuten näette, niin on kuitenkin aika rajoitetusti. Onneksi sängyn allehan mahtuu tosi paljon tavaraa, mikä on ollut iso apu. Ja sitten tosiaan tänne pöydänkin alle mä oon ajatellut, että jotain ehkä muutamia hyllyköitä mä ehkä ostaisin. Järjettömän iso shoutoutti Lapelandille, että mulla edes on mahdollisuus ostaa tämmönen. Joten ihmeessä, jos sua kiinnostaa tutustua tähän aiheeseen vähän paremmin, niin käy laittaa vaikka Lapelandin Instagram-seurantaan, tai käy katsoa niiden nettisivut. Kamina on ollut aivan... se on ollut ihan uskomattoman hyvä. Se on tehnyt mun elämästä niin paljon parempaa. Tavallaan lämmönsäätely täällä jopa onnistuukin ja kaikkea muut semmoista. Ja toi niinku puulämmitys, mä tykkään siitä. Mä tykkään laittaa takkaa päälle. Mä tykkään viettää iltaa siinä takan ääressäkin jopa. Että mä joskus otan yhden tyynyn tohon ja meen vaan istuu tohon takan ääreen ja katon, kun ne liekit siinä tanssahtelee. Ja se, että kaikki tää on liikuteltavissa, on ihan käsittämätöntä. Se, että tää on liikuteltava, tulee juurikin nytten isoon etuun, koska mä aion siirtää tätä nytten. Ja en edes tässä tontilla, vaan mä siirrän tän itse asiassa aika kauaskin, niin siitä on oikeesti, tässä se nähdään, iso etu, että on renkaiden päällä. Mä voin siirtää mun kodin ihan minne vaan. Kunhan on vaan tilaa, missä parkkeilla. Tosi paljon aiheita on, mistä mä haluaisin puhua, mutta musta tuntuu, että mä venytän tämän videon muuten oikeesti niin kuin ihan loputtomiin. Joten kiitos, että sä oot kattonut tämän. Harkitse kanavajäseneksi ryhtymistä. Se auttaa oikeesti ihan merkittävällä tavalla. Se maksaa vaan alle 2 € kuukaudessa. Kiitos, että tulit nyt tänne mun kotiin. Tää on aika henkilökohtainen juttu. Mulle on hyvin erikoista esitellä kotia tuntemattomille ihmisille, niin mä toivon, että tykkäätte.